Tervetuloa tutustumaan Sopivaa työtä kaikille keikkatyön digialustaan. Sopivaa työtä kaikille digialustan tarkoituksena on lisätä työmahdollisuuksia vammaisille ja pitkäaikaissairaille työnhakijoille. Alustalle kirjautuneilla ja keikkatyöstä kiinnostuneilla henkilöillä on monipuolista osaamista ja koulutusta eri aloilta. Digialustan avulla on vaivatonta tarjota työkeikkoja. Palkkion maksu on alustalla helppoa. Kerromme seuraavilla videoilla, miten pääset kirjautumaan digialustalle ja tarjoamaan työkeikkoja työnhakijoille.